kaikki sivut, mutta suurin osa. Ja Daniel, uudis. Saataks siihen nyt praatia? Joo, nyt se menee hyvin. Nyt se menee hyvin, joo. Sun oli vähän sen vaikea tuossa aiemmin. Raskasta se oli kyllä. Mutta minä uskon, että uudis saapii hänen pärmään kaikki sivut sitten. Siis sait kuitenkin tässä kokea, miten se on, jos ei osaa puhua. Miltä se tuntuu, että ei löyä sanoja ja niitä ei ole vain siellä? No kuule, se ei ole helppoa. Se ei ole, nyt sitä niin ajattelee pitemmälle ja vähän miettii, että se saattaa olla suuri probleema, jos ei löyä jostakin syystä niitä sanoja, joita haluaa sanoa. Mutta sun oli hyvä, sullahan oli niin hyvä kaveri. Mollihan auttoi sinua. Molli auttoi kyllä. Se ohjasi